Juuri tänään maailmassa suoritetaan 300 miljoonaa Google-hakua. Lähetetään enemmän tekstiviestejä kuin mitä planeetallamme on ihmisiä. Maailmassa julkaistaan yli 3000 kirjaa. Joka vuosi maailmassa tuotetaan yli 5 eksabittiä uutta informaatiota. Enemmän kuin viimeisen 5000 vuoden aikana yhteensä. Yli 800 megabittiä jokaista miestä, naista ja lasta kohden. Rehellisesti, kuka muka tarvitsee enemmän tietoa näinä eksponentiaalisina aikoina? Mutta tieto on valtaa ja asiakkaasi ovat mittaamattoman arvokkaan tiedon haltijoita. Palautetta, toiveita, tiedusteluja, tukipyyntöjä, hiljaisia signaaleita ja kaikkea siltä väliltä. He tuntevat tuotteesi ja palvelusi paremmin kuin sinä. Mitä enemmän tietoa, sen parempi. Enemmän tietoa, enemmän työtä, enemmän kustannuksia ja vähemmän aikaa. Ei välttämättä. Ajattele, jos joku prosessoisi tiedosta ymmärrystä. Ajattele, jos joku tuottaisi ymmärryksestä mahdollisuuksia. Ajattele, jos joku poimisi tiedosta mahdollisuudet. Me emme tuota lisää tietoa, vaan analysoimme tekstimassoissa piilevät mahdollisuudet näkyviksi. Ainutlaatuinen teknologiamme löytää järjestelmiin tallennetut kultahiput. Kultahiput, jotka esiintyvät yksinomaan kirjoitetussa muodossa, perinteisen numeronmurskauksen ulottumattomissa. Kultahiput, joista on jalostettavissa kilpailuetua, kasvua, jatkuvuutta ja vakautta. Connexor. Tiedosta mahdollisuudet.